Tuupa meikä studiolle jotain paskaa näyttää. Mikki kopi eristetty paska ulos lentää. Ei ollut mitä setti aina veitsi hourii. Jota vittu meno veto tapa aina OG. Mitä vittu aina meitsi narkkailee. Kaikki haukku nipaksi ja meitsi vaan nyökkäilee. Sanon vaan vittu pellet oikeesti lopettakaa tommonen paska jauhan takia. Ei oo hauska, ei oo mitään vitun järkevää settiä. Kohta tommonen vittu pikkuasikka joutuu häkki. Koko ajan mulle leuka loksuttelee. Tupa kadulla vastaan niin pyssy paksuttelee. Jotain kuuluu pau auto ysi naukuu. Onks niin kiva nytten joku kissa sun korvan vieres naukuu. Miau miau. Anna mulle muna vitun horan penikka. Ime sun ukkii vaan. Ei oo mitään tyyli, mulla aina veto tapaode. On vitun UG ja kaikki meno lowkey. Yeah, meitsi houri ja vetä dope on niin vitu hauska. Elämän kouluki. Video pyörii vitun samassa jos sun sienet ja jättä mulle hyölyy. Jotain paskaa dippi. Mitä vitu meitsi